Hyvää päivää, lapsukaiset. Lähiaikoina sosiaalisessa mediassa on kovasti mietitty, että kohtaisiko naiset metsässä mieluummin niin kuin karhun vai miehen. Ja tosiaan meitsihän ei todellakaan ole nainen, mutta mä tulin tänne kertomaan mun mielipiteen, jota kukaan ei kysynyt. Jos tämä asia häiritsee sinua, niin kansi kirjoittaa tonne YouTube-hakupalkkiin, että teletapit tappi vanukas ja nauttia sun kesäpäivästä. Vitu hyttyset. Meitsi pistää kans johonkin kohtaan tätä videoa jotain, tiettekö te, TikTok brain rot gameplaytä, niin te jaksatte kuunnella, kun mä puhun. Siis ihan alkuhan mä kelasin, että toi olisi niinku joku selviytymishaaste metässä, niinku sen miehen tai sen karhun kanssa. Ja sit mä mietin, että miksi ihmeessä joku niinku valitsis mieluummin karhun, joka ei varmasti auta sua selviytymään, sen sijaan, että saattaisit miehen, joka ehkä auttaa sua selviytymään. Mut sit mulle tosiaan kerrottiin, että tässä on ideana pelkästään se, että sä kävelet metsässä ja kumpaa sä kävelet mieluummin vastaan, karhua vai miestä. Ja siis oikeesti näillä perusteella mä oon ehkä samaa mieltä kuin suurin osa kaikesta naisesta. Meinaan mäkin kohtaisin mieluummin karhun. Mutta se johtuu siitä, että mä en oo ikinä nähnyt karhua niinku luonnossa livenä. Mä oon nähnyt karhuja pelkästään Korkeasaaressa. Et niinku oishan se aika siistiä, kun kuitenkin miehiä näkee kirjaimellisesti joka päivä. Et se voisi olla aika siistiä nähdä karhu livenä. Toisaalta se olisi myös aika kuumottavaa, koska siis onhan karhut tunnetusti metsien kusipäitä. Mut mä kuitenkin veikkaan, että jos sä oikeesti törmäisit karhuun metsässä, niin se vaan lähtis pois. Todennäköisesti sä et edes näkis sitä, koska se kuulee sut niin kauas, että se lähtee pois. Ja jos mietit, mitä mä huidon täällä, täällä on ihan vitusti hytty. Ja siis oikeesti näkisin mieluummin karhun metässä kuin jonkun niinku naisen, koska miettikää nyt kuitenkin, se karhu on tosi siisti, se on tosi harvinainen. Ja sit toisaalta, jos siellä tulee nainen vastaan, niin aina ei selviä seksistä puhumalla. Välillä käy huonosti, et ei siinä voi niinku tietää, mitä siinä tapahtuu. Mutta sitten taas, jos mietitään, että se mies ja karhu on kummatkin aggressiivisia ja sä törmäät niihin metässä, niin se on aika paha, koska mä ottaisin mieluummin mun chanssit sen miehen kanssa, koska miestä vastaan sä pystyt ehkä juokseen sitä karkuun, sä saatat voittaa sen tappelussa, sä saatat pystyä kiipeen sitä johonkin puuhun karkuun ja potkia sen alas, jos se tulee sieltä tieks ylös. Siinä on niinku jotain, mitä sä voit tehdä. Mutta jos tuolla metässä tulee aggressiivinen karhu vastaan, niin sä et voi juosta sitä karkuun, sä et voi voittaa sitä tappelussa, etkä sä voi kiivetä sitä karkuun. Sä et kirjaimellisesti voi tehdä mitään, se vaan tappaissut. Tässä vaiheessa joku nainen tulee kertomaan sulle, että on statistisesti todennäköisempää, että mies tappaa sut, kuin että karhu tappaa sut. Ja se on varmasti totta, meinaan jos te mietitte, niin ethän sä ikinä näe karhuja, mutta sä näet miehiä kirjaimellisesti joka päivä. Jos on pystyis jotenkin suhteuttaan siihen, että kuinka usein ihminen kohtaa karhun, vs kuinka usein ihminen kohtaa niin kuin miehen, niin ehkä se tasoittaisi niitä statistiikkoja jonkun verran. En kyllä tiedä, ei mitään hajoa, en osaa laskea mitään tommosta. Mun matematiikan opetuksen kanssa luovutettiin joskus kutosluokalla, niin ei oo mitään hajoa, miten tommosia voi edes laskea. Ja siis eihän karhut edes oo tyylin aktiivisia talvella. Eikö ne nuku siellä jossain niinku joku tappi perseessä talviunta? Siinä menee jo suurin osa Suomen vuodesta hukkaan, kun nukkuu talven, tiedättekö? Kesä on joku, no kesä on yhden kuukauden, se on kesäkuu, silloin on kesä ja sen jälkeen ei oo enää kesä. Näin Niilo 22 sanoi ja tämä on fakta. Mut sit toisaalta se karhu ei keksis läheskään yhtä niin kuin ovelia ja ikäviä tapoja kiduttaa sua, kuin mitä joku mies keksis. Et niin kuin se karhu, se vaan repis sut palasiksi ja sit sä olisit kuollut, mutta se mies voi tehdä sulle ihan mitä vaan oikein, se voi keksiä ihan mitä vaan. Niin tässä tapauksessa mä ehkä kuolisin mieluummin karhulle kuin jollekin ihmiselle, mut sit toisaalta se ihminen voi kans ampua mut, tai se saattaa ajaa mun päältä tosi kovaa autolla tai jotain, niin se olisi ehkä kivempi kuin kuolla karhulle kuitenkin, tiedättekö. Ja loppujen lopuksi me päädytään siihen, että meikäläinen näkisi mieluummin sen karhun luonnossa, ja myös mieluummin kuin miehen mä näkisin esimerkiksi norpan, ilveksen tai liito-oravan, koska niitä mä en ole vielä nähnyt niin kuin livenä Suomen luonnossa. Jos nyt ollaan rehellisiä, niin tuskin tuun ikinä myöskään näkemään. Ja sitten tähän videon loppuun mä haluan vielä puolustaa hämähäkkiä. Nimittäin te olette saattanut huomata, että täällä on näitä vitun hyttysiä. Ja okei, tosi moni suomalainen vihaa hämähäkkiä. Oikeesti vihaa tai sitten vaan pelkää niitä tosi paljon. Ja mä en oikein ymmärrä tota sinänsä. No okei, silleen, että sä pelkäät hämähäkkejä ei sinänsä voi mitään, mutta niitä ei kuulu vihata. Koska miettikääpäs tätä. Montako kertaa hämähäkki on purrut sua? Tasan 0 kertaa ainakin meikäläisen keississä. Ja sitten kun te mietitte, että montako kertaa hyttynen on purrut sua, niin se on varmaan 10 000 kertoja sun elämän aikana. No, kuka syö hyttysiä? No hämähäkit. Eli siis me ollaan samalla puolella. Me taistellaan samaa vihollista vastaan, koska mä vihaan hyttysiä. Ja siis rehellisesti en mäkään niinku erityisesti tykkää hämähäkeistä. Mä vaan kannan ne niinku pihalle, jos ne eksyy mun kämppään, että ne ehkä vois syödä muutama hyttysen lisää. Siis oikeesti shoutout hämähäkeille ja tyyli jollekin pikkulinnuille, mitkä syö noita hämähäkkejä.
niin kuin, näitä hyttysiä olisi vielä enemmän ilman teitä. Ja niitä on nyt jo aivan liikaa. Mutta eiköhän tää video alla olen tässä. Tosiaan noita mun tarroja on nyt vähän vaikea myydä, kun YouTube rupesi ottaa mainokset pois jokaisesta videosta, missä mä näytän niitä, niin niitä ei voi enää näyttää videolla, että kuin hienosti ne kimaltelee jne. Niin sen takia loput tarrat on nyt 2 euroa ja koodilla JUSU saat -16% yli 5 tarran tiloksesta. Eli käykää ostaa ne loput. Se on siis jusunbalsit.com. Tilaa jos tilatututtaa, tykkää jos tykätytyttää ja se olisi JUSU täällä taas. Hei, ja toivotaan, ettei tosiaan tuu karhuja vastaan.